aivan tautista, aivan käsittämättömän tautista. I'm not gonna lie, daughter has it on a yagi, her brain fried. My lady papa zenny, other lady popping molly, why she waiting on me? Yogi my area, yogi my area, keep on... Erittäin hyvää huomenta, kaverit. Tänään on keskiviikko. Mä oon menossa naprapaatille, koska kuten mä oon maininnut monta tuhatta kertaa, mulla on jalka selkä paskana. Ja siis mulla on joku hermo jumissa täällä mun pakarassa, selässä. Ja se on tosi inhoittavaa ja tää naprapaatti on aina välillä auttanut. Mä toivon, että se auttaa mua myös tänään. Mä oon viimeiset 2-3 kuukautta. Viimeiset 2-3 kuukautta mä oon tuntenut itteni kuin siis 55-60 pappa. Koska siis esimerkiksi Markku, kun me ollaan pelattu padeli, Markku on mennyt istumaan alas. Kun Markku nousee tuolista ylös, niin se nousee niinku tälleen. Se on minä tällä hetkellä. Mä oon Markku. Markku, me ollaan sama mies. Mut joo. Mut joo, siis nyt naprapaatille, sitten toimistolle. Mä oon ollut laiska tänään, mä en mennyt salille aamulla. Kello on siis nyt vasta 7:30. En mennyt. You pulled away just to find your balance. I'm full of things I could say. Mä oon tällä hetkellä boksissa, siis Sipoossa, semmosella henkilöllä kuin Miimi Skoog, joka ainakin yrittää vääntää mut kuntoon, mutta tää on tämmönen tosi toimiva juttu. Ja mä suosittelen siis naprapaattia ihan teille kaikille, että olitpa te sitten jumissa vai ette. Niin siis naprapaatilla kannattaa käydä. Mut hei, see you soon. A few moments later. Siis en mä nyt oo parantunut, mutta tuntuu paremmalta. Siis lihaksissa on jotain tommosia spotteja. Niin siihen kun painaa, niin jos se lihas on jumis, niin se sattuu tosi paljon. Jos se lihas ei oo jumis, niin ei satu niin paljon. Ja kun mä oon oikeesti jumissa, niin toi sattuu niin saatanasti. Mutta nyt jälkikäteen tuntuu hyvältä ja nyt on paljon hauskempaa mennä toimistolle. Mut jatketaan ihan hetken päästä toimistolta. Space then, let's talk about it. I'm up for your type of day. You pulled away just to find your balance. I'm full of things I could say. If you've got the space then, let's talk about it. I'm up for your type. Iso barnfine.jpg, pieni barnfine.jpg. Aina kun mä myyn printtejä, niin mä tilaan testiprinttejä, koska mä haluan nähdä, miltä nää näyttää kehyksessä. Mä haluan näyttää, että kaikki on kondiksessa. Mulla on jäänyt muutama testiprintti nyt yli, joten tehdään tällainen nyt competition time. Kirjoittakaa joku hauska hyvä kommentti. Se kommentti, joka saa eniten tykkäyksiä, voittaa tän isomman barnfine.jpegin. Se kommentti, joka saa toiseksi eniten tykkäyksiä, voittaa tän pienemmän barnfine.jpegin. Tää on niinku, joo. Nää on loppuun myyty, nää on testiprinttejä, mulla on muutama kappale. Never again. Once in a lifetime opportunity. Nyt pitää kommentoida. Miten Albert Anderson menee? Hyvin. Miten monta kilometriä sinä olet ajanut Harrikalla tänä vuonna? En oo laskenut. Mitä sä veikkaat? No joitain satoja. Kallekin päätti ajaa partansa tässä eilen. Ja nyt Kalle näyttää taas ihmiseltä. Ehkä. Ja näistä printeistä sen verran, että mä oon oikeesti tosi kiitollinen teille kaikille tilaajille. Siis niitä on mennyt yllättävän paljon. Mä en ois ikinä uskonut, että niitä olisi oikeesti mennyt tän verran. Ja jotkut teistä tuolla kameran toisella puolella on tilannut siis kaikki mun myymiäni printtejä. Ja mä oon niinku... Joo, mind blown. Mutta teille kysymys. Haluaisitteko te, että jatkossakin nämä printit on pelkästään niin kuin autoihin liittyviä kuvia? Vai haluatteko, että mä myyn vaikka printin jostain reissumaisemasta? Koska niitäkin kuvia mun löytyy tosi paljon ja ne oikeasti sopii monen ihmisen sisustuksen. Niin pistäkää siitäkin vähän niin kuin infoa minulle kommentteihin. Tää on tämmöstä niin kuin market research, markkinatutkimusta. I get the message, but press to present more evidence. At the edge and keep testing it based on precedent. Saw frustration, I'm hungry for confirmation. You're hungry for calm and patience. We balance the conversation, all right. It sounds like I'm wound tight. You come clean, you sound like it sounds right. Say you won't fight, you're my team. But so look, I can hold what I got at the moment. But it's a lot, so indulgent. Those type of thoughts are making me cautious. Wanna pull where it's knotted and put your sight where it's rotted. But I can only go slowly and trust my process. You pulled away
just to find your balance. I'm full of things I can say. If you've got the space, then let's talk about it. I'm up for your type of day. Moro, Beni! Moro! Päivä käynti. Kello 11.12. Tänään on ollut vähän tämmönen laiska päivä ja yrittäjänä, niin se on oikeesti tosi tosi nihkeetä ja vaikeeta, koska mä periaatteessa voisin vaan nyt lähteä kotiin. Ja kello on oikeesti varttiin vaille yksi. Mut kun mun pitäis tehdä asioita, mut mä en vaan millään jaksais, niin sit nyt pitäis vaan jotenkin motivoida itseään tekemään. Tiedättekö, kun mun pitäis vaan tehdä, mut kun mä en tee. Ja vaikka on ollut vähän tämmönen löhöpäivä tänään, niin oonhan mä tehnyt jotain. Mä oon kuvannut tätä YouTube-videota, ja siis mitä tää johto nyt tekee? Mä oon kuvannut tätä YouTube-videota, ja pitää muistaa, että tääkin on työtä. Sitten tuli mieleen, että mä en oo ikinä varmaan puhunut siitä, että miten paljon nämä videot on meille tuottanut viimeisen 2 vuoden aikana. Ja nämä tulot koostuu niinku 3 eri lähdestä. Mä saan mainostuloja, mä oon myynyt tuotteita, ja kolmantena meillä on tullut tosi paljon uusia asiakkaita näiden videoiden takia. Ja jos aloitetaan nyt vaikka mainostuloista, niin 2 vuoden aikana mulla on kertynyt melkein 2 miljoonaa näyttökertaa, ja näistä 2 miljoonasta näyttökerrasta on kertynyt melkein 10 000 rahaa. Se ei ole hirveän paljon, mutta se on paljon mukavempaa, että on kuitenkin tullut edes jotain. Better than anything, se on tosi paljon parempi kuin 0. Se toinen 10 000 on tullut niin kuin mun myymistä tuotteesta. Pitää muistaa, että on kertynyt myös tosi paljon menoja. Että se 10 000, mitä mä oon saanut noista printeistä, ei ole siis kaikki mun rahoja. Siitä pitää maksaa alvit ja verot ja kirjanpitäjät ja ihan kaikki. Mutta sekin on tuloa. Mutta sitten se niin kuin suurin ja viimeinen tulonlähde on just ollut nämä meidän työkeikat, mitä me ollaan saatu näiden videoiden ansiota. Ja niistä on kertynyt tähän mennessä. Suurin piirtein, se on vähän vaikea hahmottaa, mutta suurin piirtein 30 000 euroa. Ja mä sanon, että toi summa, jos me kuvataan tämmönen video uudestaan vuoden päästä, ihan sama, onks me tehnyt hirveästi videoita tän vuoden aikana vai ei, niin se summa tulee olemaan isompi, koska se mitä nämä videot on tehnyt ja miksi tää on tosi tosi hyvä tämmönen työkalu markkinointiin on se, että kun joku, joka on töissä vaikka K-raudassa, joka vastaa markkinoinnista, on kattonut mun videoita ehkä, niin kun heille tulee tarve videoille, kun ne on kattonut meitä niin paljon, niin ne ajattelee heti meitä, mikä on tosi tosi hyvä juttu. Ja tälleen me ollaan niin kun nämä meidän kuvauskeikat saatu näiden videoiden avulla. Ja sehän ei tarkoita nyt sitä, että jos sä aloitat tänään tekemään YouTube-videoita, sulla on joku parturikampaamo jossain Lohjalla, niin sehän ei tarkoita nyt sitä, että sä saat heti huomenna jonkun asiakkaan. Mutta sit kun joku on kattonut sua tarpeeksi pitkään ja miettii, että no nyt pitäis mennä leikkaa hiukset, niin ehkä me mennään sinne Lohjaan sitten. Mut joo, kiitettävä määrä rahaa 2 vuoden työstä. Et jos miettii, että tekis tätä kokopäiväisesti, ei tekis mitään muuta kuin tätä, niin se tarkoittaa 25 000 euroa per vuosi, mikä onhan se niinku varmaan suomalaisten keskivertopalkka. Okei, vähän vähemmän, mut kuitenkin. Ja sit pitää muistaa myös se, että mä olisin tehnyt näitä videoita, vaikka mä olisin tienannut viimeisen 2 vuoden aikana 2 000 euroa näistä. Mä en oo tehnyt näitä rahan takia. Mä väitän, että kukaan ei aloita YouTube-videoiden kuvaaminen siinä mielessä, että tekis tästä niinku uran tai että tekis tästä niitten pääsääntöisen työn, koska tää on kuitenkin niin vaikeeta päästä semmoiseen rahoihin, mitä ihmiset nykyään tarvii, kun kaikki maksaa niin saatanasti. Tää alkaa kaikilla harrastuksena ja joillekin se sitten niinku kehittyy semmoiseen hyvään työhön. En mä tiedä. Onhan se mun haave ja onhan se aina niinku ollut mielessä, että tää tubettaminen kuitenkin mahdollistaa niin paljon ja se just sellaisen elämäntavan ja tyylin, mitä mä niinku haen, sitä, että mä voin tehdä näitä videoita ihan missä vaan. Kunhan on nettiyhteys ja kamera, niin mä niinku pystyn tähän. Tää on ollut tosi tosi kiva harrastus ja mä oon oikeesti tosi tosi kiitollinen teille. Koska ilman teitä, jos te ette ois kattonut näitä videoita, niin en mä tekis näitä. Koska jos nää sais 200 näyttökertaa per video, niin en mä jaksais tätä. Miten mä sanon, on se, että jos te olette miettinyt tätä, niin aloittakaa. Tää on oikeesti tosi hauskaa, tää on antoisaa. Tää vaatii tosi paljon, mutta mä väitän, että ihan sama missä elämäntilanteessa, ihan sama mikä duuni sulla on, niin sä pystyt tähän. Kapanen suosittelee. Jos sä oot kattonut tähän asti, tuonne kiitokset. Tykkää videosta, jätä kommentti, voit voittaa sen printin. Ja nähdään taas, en sano milloin.